Mä oon Tilkasen Jussi. Ja Mikko on tuolla. Se nyt ei päässyt tällä kertaa tänne tulemaan. Tule Jussi. Näyttää huutele. Kyllä pääsi tänne. Tässä on iso rakennus. Ihan saakeli iso rakennus. Mutta kumminkin. Tänä kevään ei. Vaan tänä kesänä. Tälle paikalle perustamme semmosen ison lounasravintolan. Jonnekin kaikki te olette tervetulleet. Aasialaistyylistä ruokaa ja kaikkea sen sellaista. Mutta en mä palaan tästä astia ja muista tsekata jmbestfood.com.